Moi! Nyt mä teen One Pot Pastaa. Elikkä idea on se, että spagettia ei tarvitse keittää erikseen vedessä, vaan koko ruoka valmistuu yhdessä astiassa. Ja tää voi valmistaa joko kattilassa tai sitten tämmöisessä lieden kestävässä uuniastiassa. Laitetaan spagetit sinne pohjalle. Vähän sipulia, valkosipulia. Ja tällä kertaa mä käytän aitonakkia. Tähän voi laittaa vaikka palvikinkkua tai mitä vaan haluaa. Vähän halkastuja kirsikkatomaatteja. Sitten vielä vähän maustetaan. Mustapippuria myllystä. Vähän suolaa. Sitten muuten tätä voi maustaa ihan oman makunsa mukaan. Nyt mä pistän pikkusen paprikajauhetta. Ja ihan vähän vielä chiliä kärjeksi. Sitten vielä reilusti yrttejä. Mulla on nyt tässä persiljaa ja basilikaa. Nekin voi laittaa ihan reiluna lehtinä tonne joukkoon. Sitten mä laitan vielä vettä. Ja yhden lihaliemikuution. Tämän jälkeen vaan laitetaan hella täysille. Ja ruvetaan pikkuhiljaa sekoittelemaan tuota spagettia. Ja nyt kun vesi alkoi kiehua, mä vähän pienennän lieden lämpöä. Ja tää saa kiehua semmosen 12 minuuttia koko ajan sekoitellen, että se pasta ei tarttu sinne pohjaan. Noin. Nyt on neste imeytynyt pastaan, lisätään vielä vähän tuorejuustoa ja antaa hetki kiehua. Noin, vartti on mennyt, helppo ja nopea nakkispaketti on valmis. Ja koko ruoka valmistuu yhdessä astiassa.